Sä kuuntelet Kokemuskonkari-podcastia. Mä oon sun seurassa tällä matkalla pimeydestä valoon. Eilen me puhuttiin siitä, miten vaikea savun hakeminen oli ja miten pitkään mä joudun sitä odottamaan. Tänään me mennään siihen hetkeen, kun se ovi viimein aukesi ja toinen meni lukkoon mun takana. Tervetuloa mukaan. Oli joulukuun alku. Mä muistan sen harmauden ja kylmyyden, kun mä saavuin sinne katkolle. Mä olin rehellisesti sanottuna aika sekavassa tilassa vielä siitä mun viimeisestä annoksesta. Se oli se viimeinen yritys turruttaa se pelko, joka mulla oli sisällä. Mut kaikkein eniten mua pelotti se tietämättömyys. Mä seison siinä ovella ja mä mietin, kauan mä joudun olemaan täällä. Viikon, 2. Kauan tää oikein kestää. Se tunne, kun sä et tiedä, milloin sä pääset seuraan kerran pois, se tuntuu siltä, kun olisit hypännyt pimeään. Mä tiesin, että mun on pakko mennä, mut samalla mä olisin halunnut kääntyä ympäri ja juosta karkuun. Mut samalla, kun mä seisoin siinä, mulla oli älyttömän helpottunut olo. Vihdoin. Melkein vuosi odotusta. Ja nyt mä olen tässä. Se oli ahdistavaa. Joo, mut se oli sellaista, mikä tiesi vievän jonnekin parempaan. Mä muistan, kun mä astuin sisään, vastassa oli hoitaja ja lääkäri. Se ei ollut mitään elokuvien draamaa. Se oli hyvin kliinistä ja asiallista, mutta siinä hetkessä mä tunsin olevani ihan alasti. Mä jouduin tyhjentämään mun taskuni. Kaikki mitä mulla oli, ne katsoi mun tavarat läpi, ne tutki mun kassit. Siinä meni se viimeinenkin rippeys siitä mun omasta elämästä. Kaikki se, millä mä olin suojellut itseäni kadulla tai kotona, otettiin pois. Mä olin siinä vaan, minä, ilman mitään maskeja. Kun mä lopulta pääsin sinne osastolle ja se ovi kolahti lukkoon, mä jäin seisomaan sinne käytävälle. Mä katselin niitä muita ihmisiä. Joku tuijotti tyhjyyteen, joku tärisi, joku yritti juoda kahvia, kädet vapisten. Mä muistan sen ajatuksen, joka löi mua kasvoille, mihin mä oon oikein tullut. Kuulunko mä todella tänne? Sitten se hoitaja herätti mut mun omista ajatuksista. Se lähti näyttämään mulle ne yhteiset tilat. Se näytti, missä syödään, missä ketään kahvia, missä on mun oma huone. Se mun oma pieni koppi, se tuntui samalla vankilalta, mutta samalla se oli ensimmäinen paikka pitkään aikaa, missä mä olin oikeasti turvassa. Mutta se, mikä pysäytti mut eniten, oli ne muut ihmiset. Mä olin ihan varma, että mua katsotaan kieroon, mutta se porukka otti mut vastaan yllättävän hyvin. Joku nyökkäsi, joku kysyi, onko mä vasta tullut. Siinä ei ollutkaan sitä kadun kovuutta. Siellä oli vaan porukka, joka tiesi tasan tarkalleen, miltä musta tuntui siinä hetkessä. Mä en ollutkaan enää yksin. Siitä se lähti päivä kerrallaan, viikko kerrallaan. Mä juttelin hoitajien ja lääkäreiden kanssa. Välillä se oli helpompaa, välillä se oli älyttömän raskasta kohdata niitä omia asioita selvinpäin. Mutta siellä mä olin. Mä olin siellä joulun. Mä olin siellä uuden vuoden. Lopulta tuli se päivä tammikuussa, kun mä sain mun tavarat takaisin.
Se sama ovi, joka oli mennyt lukkoon mun takana, aukesi nyt uudestaan. Mut tällä kertaa mä en kävellyt ulos, sekaisin tai pelokkaan. Mä kävelin ulos ihmisenä, joka oli valmis aloittamaan alusta. Mä olin vapaa, mutta tällä kertaa se vapaus ei tarkoittanut karkuun juoksemista. Se tarkoitti elämää. Ja hei, jos sä olet siinä tilanteessa juuri nyt, että sä mietit sitä katkolle lähtöä, jos sua pelottaa se tietämättömyys tai se, että joudut luopumaan sun vapaudesta hetkeksi. Mä sanon sulle yhden asian. Tee se päätös. Mene sinne. Se on sun elämän paras valinta, minkä sä voit ikinä tehdä. Siitä sun elämä lähtee oikeasti parantumaan. Mä lupaan sulle, että se on jokaisen pelon ja jokaisen päivän arvoista. Mä asun tukena tällä matkalla. Kiitos kun kuuntelit Kokemuskonkari podcastia. Me kuullaan taas ensi kerralla.